Sonora Virtual Contact Centerissa voi käyttää tehokkaasti eri sosiaalisia medioita aivan niin kuin kaikissa muissakin mediakanavissa. Katsotaan seuraavaksi, miten esimerkkiyhtiö Golfdesk Online käyttää Twitteriä. Aloitetaan asiakkaasta. Asiakas nimeltä Anna twiittaa kysymyksen Golfdesk Onlineille. Sonora Virtual Contact Center hakee kyseisen Golfdesk Onlinelle lähetetyn twiitin, koska se sisältää esimerkkiyrityksemme Twitter-käyttäjätunnuksen, tässä tapauksessa at Golfdesk Online. Sonera VCC voi hakea twiittejä myös tietyn sisällön mukaan pääkäyttäjän admin-työkalussa antamien hakusanojen perusteella. Kun twiitti ohjautuu asiakaspalvelijalle, eli agentille Golfdesk onlineissa, se näkyy asiakaspalvelijan käyttöliittymässä Twitter-kontaktina. Asiakaspalvelija Alexander näkee ruudulla keskustelukoosteen, jossa näkyvät myös asiakkaan aiemmat viestit. Se, kuinka pitkältä ajalta twiitit näytetään, määritellään pääkäyttäjän admin-työkalussa. Käsittelemättömissä viesteissä taustaväri on lila tai sininen. Lila tarkoittaa käsittelemätöntä julkista twiittiä ja sininen yksityisempää suoraviestiä. Asiakaspalvelijan vastaukset ja jo vastatut viestit näkyvät valkoisella pohjalla. Harmaalla näkyvät tässä kolmannen osapuolen viestit. Jos twiitti on lähetetty useampaan paikkaan, eli sitä ei ole suunnattu ainoastaan Golfdesk Onlineille, muut käyttäjätunnukset näkyvät tekstissä, mutta agentin vastaus lähetetään vain sille osapuolelle, joka on luonut alkuperäisen viestin. Tästä ruksissa twiitit voi merkitä hoidetuiksi, vaikkei mitään vastausta olisi lähetetty. Jos joku lopettaa kontaktin, jolla on käsittelemättömiä viestejä, Virtual Contact Center-palvelu siirtää kontaktin takaisin Twitter-jonoon. Samoin kuin muissa medioissa myös Twitter-kontakteja voidaan panna pitoon ja asiakaspalvelijalla voi olla useita kontakteja yhtä aikaa hoidettavana. Asiakaspalvelija Alexander avaa tässä viestin, jonka asiakas Anna juuri kirjoitti. Kuvan ja twiittajan käyttäjätunnuksen vieressä näkyy luku, joka kertoo kuinka monta muuta twiittajaa seuraa kyseisen henkilön viestejä. Tämän viestin pohjaväri on lila, eli viestin ei ole vastattu ja se on julkinen ja näkyy kaikille internetissä. Koska Alexander haluaa jatkaa keskustelua yksityisemmin hän klikkaa seuraa painiketta. Suoraviestin lähettäminen Twitterissä edellyttää, että kaksi viittaajaa seuraa toistensa viestejä. Ja siksi asiakaspalvelija lähettää asiakkaalle kutsun seurata Golfdesk Onlinea. Hän kirjoittaa asian vastaukseensa. Viestikentän muuttunut taustaväri osoittaa, että merkkejä on liikaa. Twiitissä voi olla korkeintaan 140 merkkiä vastaanottajien osoitteet mukaan lukien, ja siksi asiakaspalvelijan käyttöliittymä laskee merkkejä viestejä kirjoitettaessa. Tässä Aleksanderin vastauksessa näkyy yrityksen Twitter-nimen lisäksi asiakaspalvelijan käyttäjätunnus, jolloin oman organisaation sisällä tiedetään, kuka on kirjoittanut mitä. Ulospäin Twitterissä näkyy vain yrityksen nimi. Ja nyt Anna vastaa. Asiakaspalvelija huomaa heti, että kyseessä on suoraviesti, sitä osoittaa sekä sininen väri että tämä pieni kuvake. Keskustelu voi nyt jatkua vähän yksityisemmin. On tilanteita, jossa asioita on lähetettävä eteenpäin, esimerkiksi tässä tapauksessa. Unifinder käyttöliittymällä Alexander voi helposti siirtää Twitter-kontaktin toiseen jonoon tai jonkun toisen asiakaspalvelijan yksityiseen jonoon. Hän voi halutessaan soittaa välipuhelun listasta, mutta myös panna kontaktin suoraan jonoon. Tästä näet, monenneksi kun kontakti jonossa menee ja mikä on arvioitu jonotusaika. Se kollega, joka poimii twitter kontakti jonosta, näkee kaikki viestit, mahdolliset aiempien asian käsitelleiden asiakaspalvelijoiden kommentit ja muut yhteystiedot. Koska sosiaalisen median kautta tulevia kontakteja käsitellään Sonara VCC-palvelussa yhdessä muiden kanavien kontaktien kanssa, asiakaspalvelu-esimies näkee viestiliikenteen tavalliseen tapaan työkaluissaan, joita ovat Report tilastolliseen seurantaan ja kuten tässä Pulse reaaliaikaiseen seurantaan. Tässä esimiehellä on näkymä kokonaistilanteeseen ja hän voi tarvittaessa suunnitella työntekijöiden panosta. Tässä näkyy eri jonojen ja odotuslistojen tilanne. Jonossa olevien kontaktien määrä on merkitty punaisella, keltaisella tai vihreällä ja sisäänkirjautuneiden asiakaspalvelijoiden määrä lilalla. Jos valitaan esimerkiksi se Twitter-odotuslista, jota Alexander juuri käsitteli, kaikki yksityiskohdat ovat nähtävillä. Jonon pituus, toteutunut palvelutaso, kuinka monta asiakaspalvelijaa on kirjautunut sisään käsitelläkseen päivän twiittejä. Ja tässä on vielä yksityiskohtaisemmat tiedot kaikista asiakaspalvelijoista jotka käsittelevät valittua Twitter-jonotuslistaa. Tästä näkyy, että Aleksanderilla on juuri puhelu menossa.